Tänään olisi tämmönen Ponssen S15 Bisonin ajokone vuodelta 2000. Tässä jo aloiteltiin tuota ohjausjärjestelmän asennusta tai päivitystä. Oikein näppärä kone. Tässäkin oli itse asiassa samanlaiset Voakin minivivut kuin tuossa Valmetin 860 viime viikolta. Hyvin samanlainen järjestelmä, Ipsin laatikot. Täällä on kaapelit jo vedetty. Tuolta etukulmasta löytyy hyvinkin pieni tommonen reikä, josta saatiin nuo johdot tulemaan tonne venttiilipöydälle. Ja mennäänpäs kattoo venttiilipöydälle. Noin. Täällä ne menee tonne. Siinä on, taitaa olla, onko tää parkkerin venttiili näissä. Niin sinne ne menee kaikki. Kaapelit on jo vaihdettu, niputettu. Tuossa on Deutschen liittimet ja tänne suojaa, josta toimii haartuksena tuossa johtosarjassa tänne venttiilille. Eli täältä suunnasta tulee 12-karvaiset kaapelit ohjauskahvoilta ja sitten tuosta Deutschen liittimestä ne haarautuu sitten jokaiselle kelalle omat kaapelinsa. Niin nämä Deutschen liittimet toimii aika hyvänä tämmöisenä kohtana, josta pystyy johtosarjan katkaisemaan, jos venttiilissä tarvitaan vaikka ylimääräisiä venttiilikaapeleita tänne tai halutaan haarottaa jotain muita lisäventtiileitä, niin tuosta saa johtosarjan poikki ja vain venttiilin puolta tarvitsee muokata näitä pitkiä kaapeleita, jotka menee tuonne ohjaamoon, niin niihin ei tarvitse koskeakaan. Eli nämä on venttiilin puolen johtosarja on jo uusittu. Ja tämä kaapeli tästä vedetään kohta tuonne ohjaamon sisään ylimääräiset. Niin ohjaamon ulkopuolelta on kaikki saatu jo tehtyä. Ja sitten täällä ohjaamossa tilanne näyttää siltä, että tuossa onkin jo uusi kahva lähdössä vaihtoon. Tämä on tämä alkuperäisen Voakin minivivun kiinnike, niin tätä pystyy nyt hyödyntämään tuo uuden kahvan asentamisessa. Ei onnistu ihan yhtä helposti kuin Valmetin koneissa, mutta pientä rälläköintiä käyttäen tulee oikein hyvää. Eli täällä on ohjauskahvan vanhat kahvat otettu pois. Tässä tämä vanha alkuperäinen minivipu onkin, niin nämä on jo otettu pois käsinojista ja lähtee uudet johtosarjatkin täällä lojuu odottamassa asentamista. Tuossa näkyy taas tämä runko-ohjauksen minivipu, hyvin samanlainen kuin mitä moni muukin mehtäkoneasennus. Ja tuolta vasemmasta etunurkasta on kaapelit sitten pujotettu. Eli homma jatkuu nyt sillä, että ripustetaan nuo kaapelit penkin takaa tulemaan nätisti käsinojille. Uudet kahvat kiinni, kosketusnäyttö kiinni ja sen jälkeen testataan konetta. No tässä nyt on tämä Ponssen alkuperäisen ohjauskahva kiinnike, missä se ohjauskahva on ollut kiinni. Niin tuohon Usevolt ohjauskahvalle tätä pystyy käyttämään, vaatii pikkusen metallitöitä. Niin kuin näkyy, niin tuolta on toinen hitsaus rälläköity pois, että on saatu tämä panta liikkumaan vähän vapaammin. Ja sitten tosiaan tätä ohjauskahvan reikää piti pikkusen hoonailla suuremmaksi muutaman milli. Niin silloin tuo uusi ohjauskahva mahtuu tuosta lävitte. Ja sitten vielä pikkusen pidempi M6-pultti. M6-ruuvi tuolta noin, jolla saadaan kiristettyä tuo panta. Niin se kun vielä laitetaan, niin tätä vanhaa kiinnikettä tämän pannan saa kiristettyä tuohon Usevolt-kahvan ympärille, niin sitä pystyy käyttämään. Ei tarvii vaihtaa noita ohjauskahvojen verhoiluja ja muovikollareita, jotka tulee tämän päälle. Niin tämmönen pieni metallityö. Ja nytpä onkin nuo ohjauskahvat saatu kiinni. Vasen puoli vähän ruman näköinen koneesta, kun siitä puuttuu nuo pehmusteet tästä tämän kollarin päältä, mutta kahva sujahti siihen oikein hyvin, siihen kun jonkun pienen superollinen pehmusteen saa tuohon ympärille, niin se tulee oikein nätti. Se toimii hyvin. Ja oikean puolen kahva, siinä on taas näyttö tuossa kyljessä ja
runko-ohjauksen minivipu. Nekin meni oikein mukavasti tuohon kahvaan. Kahva on pikkusen eri tavalla kiinni kuin vasen puoli, mutta oikein hyvin toimii sekin. Nyt vielä johdot siististi nippuun tuonne noin. Nämä kaapelit täältä niputetaan spiraalilla kiinni toisiinsa ja nippu sitten kiinni hyvin paikalleen. Tämä menee tonne noin. Niin sitä vaille testi valmis. Tähän olisi vähän petti, kun roijattaisi tuohon seinään, tulee nosturi. Siitä tulisi kyllä semmonen, että se pitäisi laittaa tänne samaan tien. Niin. No niin, eiköhän siinä ole turvallinen ympärillä ainakin, jos sen verran paljon tilaa, että turvallinen hetki yrittää ekaa kertaa käyttää. Kokeile sitä liike kerrallaan, että mihin suuntaan se kuorma lähtee toimimaan. Ei tosiaan ole mitään tietoa. Ne on siellä enemmän tai vähemmän summanmutikassa. Vähintäänkin suunnat on laitettu summanmutikassa, mutta myös venttiilisiivut voi olla väärin. Nyt se liikkuu painattaa johonkin suuntaan. Kokeilepa toiseen suuntaan kahvaa työntää. Onko se jatke vai nosto, joka siellä liikahti? Sitä jatkessa taitaa olla se. Nosto ja jatke varmaan on väärinpäin. Nousiko? Ei, nosto on oikein. Kappas vaan. Ja vielä suuntakin on oikein. No sit se varmaan vasemmalla kahvallakin tuo taittoliike on varmaan oikein. Jos sä nyt haluat mennä sen käännön asetuksia säätämään, niin se riittää, että sä sormella painat tuosta näytöstä kuormaimen kääntösylintereiden kuvaa, mikä vaihtaa väriä tuon prosenttiluvun mukaan. Painat siitä suoraan sormella. Siitä. Nyt on vasen kahva kääntö tuli otsikoksi, niin ollaan tämän vasemman kahvan kääntöventtiilin lähdön asetuksissa. Ja siinä on vasemmassa ylhäällä on tuo invertoissuuntanappula, jota painamalla sä saat vaihdettua sen kumpaan suuntaan virta lähtee. Eli siitä painat sen noin, niin nyt se on vaihtanut suuntaansa. Jos sä nyt käännät oikealle, niin kuormaimen pitäisi mennä myöskin oikealle. Juu. Eli noinkin helppoa on tuo suunnan vaihtaminen. Joo. Ja sitten mitä noita, jos nyt vaikka ton käännön osalta lähdetään noita säätöjä käymään lävitte, niin siinä on vihreällä pohjalla 2 säädintä, eteen minimi ja eteen maksimi. Eli minimi ohjausnopeus ja maksimi nopeus. Ja sitten punaisella pohjalla on samat säätimet, taaksepäin minimi ja taakse maksimi. No nyt kun järjestelmä on vaan laitettu piuhat tuonne venttiiliin, niin eihän se tiedä mikä suunta on eteenpäin ja mikä taaksepäin. Mutta jos sä nyt käännät vaikka vasemmalle päin sitä kahvaa, niin sä näet, että näytöllä on tuo ohjausteksti, joka muuttuu nyt punaiseksi. Ja toiseen suuntaan kun sä käännät, niin se muuttuu vihreäksi. Näin. Se muuttuu vihreäksi. Eli se ohjaustekstin suunta, tai tuo ohjaustekstin väri kertoo sulle, että kumpi on vasen ja kumpi oikea suunta. Noista vihreällä ja punaisella pohjalla olevista säätimistä. Ja sitten siellä alimpana on nuo kiihtyvyys ja hidastuvuus, niin niissä ei ole väripohjaa, ne on samat molempiin suuntiin. Ja kiihtyvyys, nämä on niinku rampit. Joo. Kiihtyvyys on se, että kuinka nopeasti liike kiihtyy, ja hidastuvuus on se, että kun päästät kahvasta irti, niin kuinka nopeasti kone pysähtyy. Nyt ne on 100% oletuksellisesti molemmat, eli se on mahdollisimman napakka, se mahdollisimman nopeasti yrittää seurata sun kahvan liikkeitä. Esimerkiksi puomin nosto voisi olla semmonen, jossa vähäisen pehmeyttä on ihan hyvä, niin ei rytkytä niin kauheasti. Niin. Ja miniminopeus on nyt 0 ja maksiminopeus 100%. No se mitä se 100% on, niin se järjestelmäasetusten puolella pystyy venttiilikohtaisesti säätämään. Mä oletusarvoisena oletin, että tuolla parkkeriventtiilissä on noin 600 mA. Niin se on sitä. Katsotaan, jos ei se ole riittävästi, niin sit sitä voi kasvattaa, mutta veikkaisin, että se on riittävästi. Joo. Mutta ensimmäisenä kannattaa tuo miniminopeus säätää, eli miniminopeuden verran se laittaa tuonne venttiilille virtaa silloin, kun kahva lähtee pois tuosta keskiasennosta. Eli kun sä hyvin hitaasti, ihan pikkusen lähdet kahvaa kääntämään. Siellä vaan, että ohjausteksti muuttuu punaiseksi tai vihreäksi, kumpi suunta nyt onkaan. Nyt. Tuo hetki, kun nyt se on vihreänä, niin nyt se laittaa ton eteen minimisäätimen verran virtaa sinne kelalle. Ja jos mä tästä lähden nyt kasvattamaan eteenpäin minimiä, niin kohta se kuorma lähtee varmaan liikkeelle. Nyt jotain tapahtuu vai? Ei talo vielä.
Nyt lähti liikkeelle. Mä veikkaan, että jossain tuossa noin 58% näillä säädöillä voisi olla suurin piirtein hyvä arvo tolle miniminopeudelle. Kokeillaanpas, laitetaan tuo taaksepäin minimi samanlaiseksi. Näitä säätimiä pystyy joko liuuttamaan sormella tai sitten naputtelemaan. Oikealta puolta naputtaa, niin se kasvattaa arvoa, vasemmalta puolta naputtaa, niin se pienentää arvoa. Tai sitten jos mä pidän pohjassa, niin se kasvattaa tuolla paljon. Joo. Nyt siinä on jonkunlaiset miniminopeusarvot, niin kokeilepa sitä puomin kääntöä, onko se yhtään parempi. Se liikkeelle lähtö nimenomaan tässä vaiheessa kiinnostaa. Kyllä mä pehmeästi lähden. Joo. Ja noita voi viilata niinku maailman tappia aina tarkemmaksi. Kiian pitääkin talvirenkaat vaihtaa, niin nappatko sitä konepellin nurkasta kiinni? Kyllä se onnistuu. On tätä kyllä kun on töissä säätelee tämän hommelin kuntoon. Minä kyllä, ainakin ensivaikutelma on kyllä todella kyllä hyvää. Se on kiva kuulla sitä. Vähän sitä on tässä yrittänytkin, että sitä pystyisi käyttämään. Niin. Töihin tarkoitettu. Niin.